Let's welcome Team Finland. World Champion Junior All-Girl Elite, congratulations to Team Finland! Joukkueen leiri käynnistyi Vierumäellä. Heti alkuun käymme läpi viikonlopun tavoitteet ja sen jälkeen suuntaamme treeneihin. Rakennamme pikkuhiljaa ohjelmaa kohti huhtikuun MM-kisoja. Illalla teimme vielä tunnelmallisen jokvalan. Leirin toinen päivä alkoi kauniissa pakkassäässä ja jatkettiin ohjelman rakentamista. Ja pyrtsit vaatii aina paljon testailua, joten me kokeiltiin eri vaihtoehtoja ja etittiin parasta ratkaisua. Illalla päästiin treenaamaan ja esiintymään naisten maajoukkueen kanssa toisillemme. Se oli tosi siisti kokemus. Ja lisäksi me keskusteltiin yhdessä uusista esiintymislinjauksista ja suomalaisen cheerleadingin suunnasta. Leirin viimeisenä päivänä pääsimme viettämään yhdessä aikaa erilaisten ryhmäyttävien tehtävien parissa. Joulukuun leiri alkaa Helsingissä. Tämän viikonlopun aikana hiomme stuntteja, harjoittelemme ohjelmaa ja valmistaudumme kauden ensimmäiseen esiintymiseen. Saimme käyttöön myös uudet joukkueteepaidat. Iso kiitos Painokaupalle tuesta. Uudet varusteet tuo aina ekstra energiaa treeneihin. Äsken me tehtiin stuntishowt ja seuraavaksi me tehdään stunttikiekka. Me tehtiin huippupyrtsiä ja stunttikiekkoja. Ja meni oikein hyvin. Täällä on muutamia häiriötekijöitä, mutta niistä huolimatta meni tosi hyvin. Seuraavaksi meillä on ruoka ja huutopalaveri ja sitten huutotreenit.
Leirin viimeisenä päivänä meillä oli First Look Showcase, joka oli meidän kauden ensimmäinen esiintyminen. Esitimme stunttisarjat yleisölle ja järjestimme kilpailun stunttiryhmien kesken. Halliin oli tehty kilpailumainen valaistus ja mukana oli tuomarit antamassa pisteitä hittaamisesta ja esiintymisestä. Kokemus oli hauska, mutta ennen kaikkea tärkeä. Pääsimme tuntemaan ensimmäistä kertaa pienen paineen. Ensimmäinen stunttiryhmä, joka on top 3 on hedelmäsalaatti. Maaveli! Ja maaveli! Täältä olkaa hyvä. Näin. No me tehtiin aika paljon pyrtsei, Joo. sit stunttikiekkoi, sit meillä oli se mikä se on? First Look Showcase. Joo. Ja sitten tehtiin Mirren kanssa koreoita. No me voitettiin. eli aika hyvin. No oli se ihan kivaa. Ehkä Joo. vähän silleen sekavaa tai silleen ei pystynyt vielä niin hyvin esiintyä tai silleen, mutta oli se Joo. Mutta oli kiva. No mun mielestä tosi hyvällä. Samaa mieltä. No varmaan, että tehdään lisää stuntteja, niinku kiekkoja ylipäänsä. Joo, sama. Ja yhdessäoloa ja että päästään Joo. Tipe-areenalle. Jee! Ja